Tervetuloa Tuomaksen musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on kalimba. Kalimba on alun perin peräisin Afrikasta ja tää on joku tämmönen vähän matkamuistomalli. Nyt en muista edes mistä maasta. Kalimbaa sanotaan myöskin sormipianoksi ja se johtuu siitä, että tässä on tämmöisiä metallisia kieliä, joita sormella näpätään ja kuuluu ääni. Ja yleensä ehkä peukalo on se, jolla sitä soitetaan. Ideahan tässä on tosi yksinkertainen, että tässä on tämmöisiä metallikieliä ja sitten tämä muu soitin on yksi iso kaikukoppa, joka sitten vahvistaa sen metallin äänen. Ja nyt mulla on tässä 4 viivotinta ja ainakin jos vähän mielikuvitusta käyttää, niin pitäisi kuulostaa Joulu on taas -biisiltä. Viivottimien lisäksi voit ottaa tämmöisiä taulutusseja ja tehdä kompi. Eli kädellä tulee basarin ääni, kynän päällä tulee haitsun ääni ja tällä lappeella, eli koko kynä osuu pöytään, niin tulee virveli. Ja sitten vaan käsi, kynän kärki, koko kynä ja kärki. Tuomaksen musanurkkaa.